TV-uutisista hyvää iltaa. Jouluyö ja päivä ovat olleet Suomessa hiljaisia ja rauhallisia. Monessa perheessä etsitään edelleen Afrikan tähteä. Ravintoloissa on joulupäivänä tungosta ja kiirettä. Suomi vei sairaalan Zimbabwen kolera-alueelle. Suomalaisten joulunvietto on sujunut perinteisesti ja hyvin rauhallisesti. Pieniä tulipaloja ja peltikolareita lukuun ottamatta pelastusväki on saanut päivystää rauhassa. Oulun kautta kulkeva junaliikenne on myöhässä sähkövian takia ja Etelä-Savossa sähkölinjat ovat olleet poikki pitkälle iltaan asti ainakin 650 talosta Mikkelin liepeillä ja Puumalan ja Anttolan seudulla. Kaakkois-Suomen raja-asemilla rekkajonot ovat tänään hieman lyhentyneet. Nuijamaalla jono on nyt noin 13 ja Imatralla 18 kilometrin mittainen. Rajan ylipääsyä on voinut joutua odottamaan 3 vuorokautta. SPR:n Imatran osasto ja vapaapalokuntalaiset ovat jakaneet autonkuljettajille ruokaa ja juomaa. Ukrainassa kaasuräjähdyksessä on kuollut ainakin 18 ihmistä. Räjähtäneen kerrostalon raunioissa arvellaan olevan vielä parisenkymmentä ihmistä. Jevpatoriassa Krimin niemimaalla sattunut räjähdys tuhosi 5-kerroksisesta talosta 2 porraskäytävää lähes täysin. Kaasuvuotojen aiheuttamat palot ja räjähdykset ovat Ukrainassa yleisiä, kun ihmiset lisäävät lämmitystä pakkasilla. Yhdysvalloissa tuhannet matkailijat joutuvat viettämään joulua lentokentillä. Talvimyrskyt sekoittivat Yhdysvaltain lentoliikenteen jo aattona, eikä jumiin jääneiden matkustajien sumaa ole saatu puretuksi joulupäivänäkään. Esimerkiksi Chicagossa 100 ihmiset odottavat jatkolentoa. Chicagon kentän toimintaa jouduttiin rajoittamaan entisestään, kun American Airlinesin matkustajakone ajautui päivällä kiitoradalta sivuun. Myös Kanadan lentoliikenne on sekaisin. Tukholmassa 3 ihmistä on haavoittunut ammuskeluvälikohtauksessa. Pelikasinoon pyrkinyt mies suuttui, kun häneltä kiellettiin sisäänpääsy. Hän ampui ovimiestä ja 2 sivussa seisonutta naista. Haavoittuneet ovat sairaalahoidossa. Poliisi ei ole tavoittanut ampujaa, joka pakeni paikalta. Suomen Punainen Risti on aloittanut ison operaation Zimbabwen koleraepidemia-alueella. Suomalainen koleraklinikka torjuu siellä epidemiaa maaseudulla. Tauti leviää maassa edelleen, kertoo viime yönä Zimbabwesta palannut Punaisen Ristin työntekijä. Pakkaspäivä kutsui ihmisiä joulupäivänä ulos. Reippailijoiden joukossa kulki Hannele Virtanen, joka vielä eilen hengitti Afrikan ilmaa. Miltä tämä tuntuu, tämä pakkasilman hengittäminen Zimbabwen jälkeen? No kyllä se ihan hyvältä tuntuu ja toivoo vaan, että sielläkin ilma paranee. Se ei pakkasilmaksi parane, mutta paremmaksi niille ihmisille. Hannele Virtanen palasi joulupäiväksi kotiin Zimbabwesta, missä hän oli käynnistämässä Suomen Punaisen Ristin suuroperaatiota koleraepidemian keskelle. Suomesta tuli sinne kenttä tämmöinen sairaalaklinikka ja 15 ihmistä ja yhteensä viime viikonloppuna meiltä tuli 10 avustuslentoa sinne. Suomesta niistä tämä 1. Suomalaissairaala sijaitsee Mutaressa. Se on siellä pystytetty vanhaan sairaalarakennukseen. Suomesta tulevat välineet ja ohjaajat varsinaisen hoitotyön sairaalassa tekevät paikalliset ammattilaiset, jotka olisivat muuten työttöminä. Päivittäin siellä tuli uusia epidemioita. Esimerkiksi kun seurattiin yhtä kylää, niin oli 1 ihminen ja sitten siellä kylässä viemäriverkosto niin kuin rikkoutui ja kaikki viemärivesi lähti meneen ja sitten oli satoja muutaman päivän päästä näitä kuolintapauksia. 20 000 ihmistä on jo sairastunut, 1000 kuollut. Auttajat toimivat ennusteen varassa, että jopa 60 000 sairastuu. Kolera leviää nyt esimerkiksi maaseudulla jo kuolleiden hautajaisissa, missä surjat koskettelevat vainajaa ja toisiaan. Ei saa sanoa kättäpäivää, vaan päivää sanotaan niin, että nyrkillä poksataan näin, tai sitten siellä koleraklinikassa niin kyynärpäällä näin. Itsevaltaisen Robert Mugaben Zimbabwessa tilanne on kaikin puolin hankala. Koleraepidemia ja ihmisten ahdinko ovat myös politiikan teon kieroutuneita välikappaleita. It's a desperate situation there and I don't think you can have any real solution unless Mr. Mugabe steps down. Hannele Virtasen joululenkki jatkuu. Ammattilainenkin tarvitsee nollaushetken kohdattuaan rankan ympäristön. Tietenkin sen arvon näkee, että on tämmöiset tilat ja on puhdas luonto ja vessaan menee, niin voi se vessanpöntön vaan vetästä, niin kyllähän se niin kuin kolahtaa ihan eri lailla se
arjen asiat, kuinka tärkeitä ne on. Ei sitä tule ajatelleeksi, että kuinka moni asia tekee sitten sen, että meillä täällä joillakin on oikeus siihen hyvään jouluun ja sitten toisilla taas sitä ei ole. Jatketaan joulun arvoista. Tämän joulun tunnelmaa synkistää monessa kodissa tieto lomautuksesta ja irtisanomisesta. Kappalainen Juha Kainulainen on ollut mukana Kajaanin UPM:n lakkautetun paperitehtaan jälkihoitoryhmässä. Toimittajamme Leena Rimpiläinen kävi kuulemassa Kainulaisen ajatuksia maailman menosta ja joulusta. UPM:n tilanne täällä Kajaanissa niin ei ole johtunut työntekijöistä tai tämän paikan johtajista, vaan se on paljon suuremmat kysymykset siinä taustalla. Jotkut ovat hyvin katkeria siitä, että yritysmaailma on jotenkin kasvoton, ei oikein tiedä mihinkä sitä kiukkuaan tai vihaansa purkaisi. Että se on joku amerikkalainen eläkeläisten joukko, joka päättää siitä, mitä Kajaanissa tapahtuu. Mutta minusta tämän syksyn tapahtumat on niin kuin vahvistanut sitä käsitystä, että me luotetaan väärään Jumalaan tässä elämässä. Me kaikki ollaan mukana semmoisissa palvontamenoissa, jota voisi sanoa mammonan palvonnaksi. Uskomme, että raha ratkaisee kaikki asiat. Se ei pidä paikkaansa. Se on maailmanhistorian suurin huijaus. Kirkon osuus tässä on juuri se muistuttaa ihmisiä siitä, että meillä on luovuttamaton ihmisarvo riippumatta siitä, mitä me saadaan aikaan tai minkälaisia ihmisiä me olemme. Se on niin kuin ihan se peruslähtökohta kristillisessä uskossa, että ihminen on korvaamattoman arvokas sellaisena kuin hän on. Mielenkiintoista ja puhuttelevaa se, kuinka nuoret ihmiset ovat olleet huolissaan niistä vähän vanhemmista työntekijöistä ja sitten päinvastoin. Ja se on ihan selvästi ollut yhdistävä tekijä siellä tehtaalla ja koko kaupungissa ja koko maakunnassa. Kyllä se joulu edelleenkin syntyy ja löytyy siitä joulun lapsesta, siitä pienuudesta ja heikkoudesta ja hauraudesta. Että ihmisellä täytyy aina olla toivoa. Jos ei ole toivoa, ei ihminen jaksa elää. Ja joulut merkitsee juuri toivoa ihmisen elämään, pienen kynttilän liekin verran toivoa. Pysytään vielä joulussa ja kodeissa. Perinteiset lautapelit ovat edelleen suosittua joulun ajan vietettä. Pelit tarjoavat yhteistä tekemistä ja ne otetaan usein mukaan myös joulumatkoille. Lautapelit ovat myös erittäin suosittuja joululahjoja. Lautapeli on joululahja, jonka suosio säilyy vuodesta toiseen. Se on myös lahja, jonka moni lapsi saa pyytämättä, sillä lautapeli nostaa yleensä äiti tai isä. Ei siis ole ihme, että myyntilistoja hallitsevat sellaiset perhepeliklassikot, kuten Afrikan tähti ja Monopoly. Niitä on ostettu jo pidemmän aikaa, ehkä vuosikymmeniä, ja mietityttää vaan, että mihin ne vanhat pelit sitten katoavat, koska samat pelit pitävät pintansa joka vuosi. Sipoolaisessa Rantalan perheessä pelataan paljon ja vanhat pelit kuluvat loppuun. Lähtiessään viettämään joulua Forssaan, Rantalat ottivat mukaan sekä uusia että vanhoja perhepelejä. Mihin me laitetaan nämä? Pappa ottaa nämä nappulat. Pelataanko tätä? Mä häviän tämän, mä pelasin jotain muuta mieluummin. Ei voi mitään. Ei voi vain. Mikä lautapeleissä on parasta? Kun isillä menee hermoneihin. Vaikka Tappio kirveltäisikin isän mieltä, hän nauttii pelaamisesta. Pelatessa vanhempien mielen valtaavat lapsuusmuistot. Se on ihan mukavaa, että on jotain tämmöistä, joka pakottaa olemaan yhdessä tekemään jotain. Meillä oli usein sellainen, että pelit jatku päiviä, että Monopoliakin pelattiin monta päivää putkeen. Käytiin välillä kotona syömässä ja nukkumassa ja sitten jatkettiin pelaamista. Lautapeli on myös lapselle perhettä yhdistävä asia. Lautapeleihin käytetään perheen kanssa. Videopeleitä pelataan enemmän yksin. Mikäli äiti tai isä mieli lautapelissä voittajaksi, on peli valittava huolella. Jos on tuurista kiinni tai muistista, niin siinähän muistipeliä en kaiva esiin silloin. Joulupäivän lautapelisessiot katkesivat Julian ja Joosen paetessa virtuaalimaailmaan. Rantalan perheessä ainoastaan isä osallistuu konsolipeleihin.
Mä oon vähän vanhanaikaisena vielä jäänyt niistä videopeleistä ulos. Ei ole vielä löytynyt sellaista, mä en oikein noihin rallipeleihin taivu. Että ei ole perheenäidille suunnattu vielä videopelejä. Tämän joulupäivän vietto on muuttunut aiempia vuosia vilkkaammaksi. Kun ennen vietettiin aikaa perheen parissa kotona, nyt suomalaiset lähtevät mielellään ulos tapaamaan ystäviään. Joulupäivä on kiireinen päivä ravintoloille. Kaupungilla on joulupäivänä hiljaista. Useimmat ravintolat pitävät ovensa kiinni, mutta ne, jotka ovat auki, täyttyvät yllättäen asiakkaista. Tämä nyt vaan sattui hyvin, kun meidän ulkoilulenkki päättyi tähän näin, niin oli sen verran nälkä, niin päätettiin pysähtyä. Joulu on kiireistä aikaa työntekijöille, sillä usein pyhäpäivänä on tavallista vähemmän henkilökuntaa. Tämä on mun 3. joulu olla töissä, että mikäs tässä ihan mukavaa. Ihmiset on yleensä hyvällä tuulella ja asiakkaita riittää ja yleensä henkilökunnallakin on hyvä tunnelma täällä, että kyllä meillä ihan mukavaa ollut. Myös Markus Wallenius on mielellään jouluna töissä. Jos sattuisi olemaan vapaata, se sujuisi arkiseen malliin. Kattosin telkkaria ja makasin sohvalla. Nukkusin pitkään. Ei siinä sen kummempaa. Yhä useammat suuntaavat joulupäivänä kaupungille. Pariisista lomalle tullut Otto Tolonen poikkesi jouluklökille ystävänsä seurassa. Keskustasta ei Tolosen yllätykseksi löytynyt kovin montaa vaihtoehtoa. No on täällä aika hiljasta. Ja aika moni paikka oli kiinni vielä, että ne vähän etittiin tuossa noin 7 vasta aukeaa, mutta tää nyt oli auki. Helsinkiläinen Konsta Kettunen poikkesi ravintolaan kahville. Sen jälkeen on tarkoitus suunnata elokuvan ensi-iltaan. Kettusen mukaan joulupäivänä ehtii hyvin ulos. Kai tää on vähän perinne. Kyllä mä oon aina nähnyt kavereita joulupäivänä. Kunhan nyt on se aaton kotona, niin eikä se riitä. Yökerhot availevat vasta oviaan. Myös ne odottavat illasta vilkasta. Englantilainen näytelmäkirjailija Harold Pinter on kuollut. Pinter oli 78-vuotias. Näytelmien lisäksi Pinter kirjoitti proosaa ja runoja sekä elokuvakäsikirjoituksia, muun muassa Ranskalaisen luutnantin naisen. Pinter sai Nobelin palkinnon vuonna 2005. Sitten sää. Huomiseksi Tapanin päiväksi sää jälleen lauhtuu. Terhi Nikkanen. Lähipäivien aikana meille virtaa vuoroin lauhempaa ilmaa lännestä ja vuoroin taas sit kylmempää pohjoisen puolelta ja ensi alkuun on siis vuorossa lauhtuminen. Pohjoisen lauhaa ilmaa on alkanut virrata jo tänään ja siellä on tullut paikoin lumisateita ja huomiseksi siis lauhtuu myöskin eteläosissa maata. Lauhtumisen yhteydessä voi tulla paikoin jäätäviä tihkusateita, muuten sateet jäävät olemattomiin ja suurimmassa osassa maata aamu on aika pilvinen. Paikoitellen pilvipeite voi rakoilla täällä Luoteis-Lapissa ja toisaalta länsirannikon tuntumassa. Päivän aikana suunnilleen samalla alueella pilvipeite rakoilee, Lapissa ehkä vähän laajemmallakin alueella. Lämpötila vaihtelee yleisesti vähän nollan molemmin puolin, enimmillään pakkastaan 5 astetta ja yhä varsinkin täällä maan keskivaiheella saattaa tulla paikoitellen jäätäviä sateita. Varsinkin pohjoisessa on varsin tuulista lähipäivien aikana. Ja sitten lauantaina puuskaiset luoteistuulet puhaltavat koko maassa. Etelärannikolla voi olla suojasäätä, mutta muuten on pakkasta. Monin paikoin on myöskin aurinkoista säätä tiedossa. Ja todennäköisesti sunnuntaina etelä- ja keskiosassa maata on kylmempää kuin lauantaina. Sen sijaan pohjoiseen virtaa jälleen lauhempaa ilmaa ja siinä yhteydessä tulee vähäisiä sateita, jotka tulevat niin lumena, räntänä kuin jäätävinä sateinakin. Siellä lämpötila saattaa kohota vähän nollan yläpuolella, mutta etelämpänä on sitten pakkasasteita, mutta näillä näkymin alkuviikolla sää lauhtuu myöskin etelässä. Suurimmassa osassa maata lienee silloinkin poutaista säätä, ehkä kuitenkin aika pilvistä, ja ajoittain täällä etelämpänäkin lämpötila voi kohota nollan yläpuolelle. Todennäköisesti vuodenvaihteessa on vuorossa jälleen kylmeneminen. Ja huonosta ajokelistä ja kovasta tuulesta varoituksia. Uutisia meiltä vielä TV2 puolella kello 21.50. Näkemiin. Ykkösellä siirrytään nyt 1800-luvun tunnelmiin. Näemme William Thackerin klassikkoromaaniin perustuvan elokuvan Vanity Fair, eli Turhuuden turuilla. Kuinka saada menestystä ja vaikutusvaltaa ja toisaalta millä täyttää elämän tyhjyys?
Siinä yksi näkökulma nyt alkavan elokuvan sanomaksi. Mira Nairin ohjaaman elokuvan pääosissa näyttelevät Reese Witherspoon, Romola Garai ja Gabriel Byrne.